Voyons la tête ou hop. Fight! Ditto qui non mi sfista. Kaikki se mun tapot. Vittu toi 666. Vittu perkele Vandal kurpa. Kurpa. Paska oli perseessä. Ai vittu! Haa, säikähdys oli ne vaan kämpii. Siellä,
Toi Sky on vaan jossain vitun nurkas. Se on vitun kohtuus kertaa. Niin jo. Se oli siinä vuoromapissakin. Shorteen vika. Me ei enää voida... Ehkä me saadaan short tähän mitään tää. Escalation mappe ei kovin montaa semmoista hyvää. Ei niin. Jup. Ko, no niin. Nyt on aika poistua. Hyvää yötä. Hyvää yötä.